Alityynähän se siinä. Mä oon jo vitu kännissä! Tykkäätkö sä animesta? No en mä nyt tiedä. Ehkä mä vähän se tykkään. Ite on kahtonut animea aika paljonkin. Etkö sä tiedä kuka mä oon? No ei kyllä tuu mieleen. No hyvä. Mä huomaan heti, että isäntä, mies on mies. Täällä on kaljaa. Kaljaa? Minulla on vanhoja lonkerotölkkejä. Ootko sä kännissä? En oo. Mä oon tosi ujo ukko. Ei tulisi kulkea, että tulisi selvinpäin tänne tosiaan. Konnu-ukko. Minkä ikäinen se isäntä on? 20 paremmalla puolella. Aika jonne ukko. Ootko sä neitsyt? Juu, on. Oikeesti. Minä oon niinku aikuisesti oikeesti neitsyt. Ja mä aion olla ikuisesti neitsyt. Mä oon vannonut itseni anime-tytöille. Näistä 3D-tytöistä on vain onnelmia. Minusta tuntuu, en oo niin hirveämmin noin naisten perään kahellut. En oikein osaa sanoa. Ootko sä homo? En mä nyt ihan niin sanois, mutta enemmän siinä välimmaasta. Joo, eli bi. Mä vihaan 3D-tyttöjä. Mä vihaan naisia. Vihaan 3D. Mä oon sovinisti. Nyt on vaan harmia sulle. No, mutta sä oot kyllä söpöstä, jumakatetta söpöstä, ei vittari, joka vai säännöstä. Oikeesti, mä myönnän teille, mä oikeesti saatan olla homo. Mä oon ehkä homo. Mä oon homo, okei, mä oon homo. No okei, se on aika normaali. Vittu tytötkin on immeä kavereittensa pimppejä, niin... Kyllä me pojatkin saadaan välillä immeä. Konaa! Konaapa konaa justis. Mä haluun muijan, jolla on violetit pillukorvat, häntä, kissan korvat, violetit silmät. Tai jotakin sinne päin. Minä olen aivan varma siitä, että se onnistuu. Ja sitten helvetin tikki perse, pullee pillu, hyvät tissit. Ja näin. Mainiota. No. Tai mitäpä ukot tietää? Onko kaljaa? Onko pimppejä ollut? Onko... Kato mikä outfitti. Mitä se tarvitsisi alkoholisi, tiedätkö sinä? Lisää kaljaa. Hoitopaikan. Hoitopaikan tarvitsisi.